Tervetuloa katsomaan uutta videota. Täällä on minä, Jesse Pinkkimies ja Valtteri Valkoinen. Eli tänään me testataan juomia. Ja no, ilman pitempiä puheita aloitetaan. Millä aloitetaan? Aloitetaan sieltä päädystä. Eli tämä on Grape-haritos. Se on Avaus. it's kind of a Tämä on Meksikossa tehty vuodelta 1950. 1950. Haju. Haisee hyvältä. Antaisin 4/5. Kun kuttaa nenää, joten sanoisin 3,5. Okei, no niin, makutesti. Tää on muuten greipimakuinen. Joo, aikana mä en sanonut sitä. Se on tämmöstä vihreät. Tai itse asiassa se ei oo vihreä, se pullo on vaan vihreä. Onko hyvää? Oh. Nyt sulla on kaikkialla. Se on valkoista. Eikö se oo se on veden väristä? Täti muuten pullon avaaja vihdoinkin. Se on ollut vähän. Kun on lasipullolla avattu jollain seinällä. Tää on grape. Tää maistuu Spriteilta. Siis tää maistuu laimelta Spriteilta. Oikeesti testaa. Tää maistuu, jos sä mietit Spritea ja juot sitä. Siinä on semmonen pieni Spritein maku. Okei, tätä myydään K-City Marketissa. Ja Prismassa. Joo, ainakin. Myydään ainakin sitä kolaa. Maksaa 2,50. Juu. Ja pitäisikö seuraavaksi tää? Edede. Se on pullona väitöstä. Eli tämmönen ED Tropical. Ja niin. Älä tee sitä. Tää savua. Tuo hiilidioksidia. Haju on hyvä. 4/5. Tää on kyllä parempi haju kuin tää, koska mä annan tälle 3,5, joten mä annan sille 4. No, mä en käynyt varmaan sinne. Sano tollekin 4. Kumpi haluaa? Mä en mä sitä. Siinä on eka semmonen tosi hyvä maku. Sit se jälkimaku menee silleen ihan jees. Sit se on taas hyvä. Se oikeesti menee sille. Se on vaikka se maku menee silleen. Mitä antaisit? Mitä annat? Haju ja maku Muuten, yhteensä sanoisin 4. Joko 4? Maksaa 5. ai 5. 4. 4,5 vaikka. No niin, 4. Eli siis tätä EDtä saa ainakin Sitteristä ja varmaan Prismasta. Dokumentti en tiedä. En oo käynyt siellä ihan käyttöön. Ja Hei, vain K-kaupoista. okei. Niin, Prisma ei oo K-kauppa. no mä en lukenut sitä. Joo, eli vaan K-kaupoista K-City Market tai K-Market ja K-Market löytyy Tammelasta. maksaa 2 euroa ainakin meidän Sitterissä, et en tiedä. Otetaanko nyt tää new... Se on tää eka. No, Punch... Ei me yltä! Eli tämmönen Monster Punch Pacific Punch. No. Sä saat maistaa tää eikä mä avaan. Mä annan tuolle hajulle 3/5. Tää haisee kirsikkatikkarilta. Hetkonen. Kirsikkas chupa chupalta. Se haisee kirsikalta. Kirsikka chupa chupalta. Se on punaista. Niin maista.
maistaa kirsikat. Tykkääkö se kirsikasta? Maista. Koko. Se maistuu ihan kirsikkaa. Joku sieltä tikkarilta. Viiska. Oikein se maistuu tikkarilta. Niin Eli tätä myydään aina... vähän luen tätä. Että siellä ei lue vaan K-kaupassa. No, sitä saa... Kyllä tässä oli semmonen paha jälkimaku. Tuli ihan liian myöhässä se jälkimaku, mutta... Onko tässä jotain, millä mä allerginen, koska alkoi sitä tunni enää? Niinku tästä. Niin. Appelsiini, omena, vadelma, kirsikat, kuova. Tässä on kuova. Ehkä se oli se, mikä tekee mulle... No, se... Mä laitan niinku maku. Annan sille 3/5. Entä haju? Mä annan hajuakin 3. Lukiks siellä edes kirsikka? Appelsiini, omena... Oota. Appelsiini, omena, vadelma, kirsikka, kuova, ananas, passionhedelmä. Siinä ei oo kirsikkaa. On! Hän lukee kirsikka. Missä? Appelsiini, omena, vadelma, kirsikkat. Okei, mä en Kirsikat. Kirsikat? En mä tiedä. No se... Sinne. 4/5. Myy... Eiku mitä siis... Ainakin sittarissa. Joo, esim. Maksaa 2,30 sittarissa. Juu. Sitten seuraavaksi tämmönen... Eli tää on siis... Oikeastaan jos tää löytyy sittarista, tää varmaan löytyy kaikissa muissa. Lukosade Alerit Original. 0 grammaa rasvaa ja sokeria paljon, suolaakin vähän. Jos te ette tiennyt, niin... Nyt vasta mä sain sen loppumaun. Niin, se tulee ihan myöhässä. Mulla tuli se joku minuutti sitten. Olisikohan tää kuova? Tää loppumaku. Kuovasta. Mäkin veikkaan, että se on kuova. Näitä... Tässä on 117 kaloria. Näitä ihme näitä jarritos, näitä meksikolaisia, niin niitä löytyy kuovamakuisena, että... Ota, haista tää, mä maistan eka. Haista. Coca-Cola. Ei, oota. Coca-Cola. Coca-Cola tiiviste. Tee. No joo, vähän koko. No, tästä tulee vielä joku... Mä oon maistanut jotain tää hajusta. Olisiko se ollut se Monster Assault? Tää on kyllä parempaa kuin Monster Assault. Sieltä onko hiilihapotettu energia? Sokeria. Mä mietinkin, että miksi tää tuntuu vähän oudolta suussa, mutta siinä on makeutusaineita. Ja sokeria. Annan hajulle 3. Annan maulle 4. Eli 7/10 yhteensä. Mitäs mieltä? 3/5. Entä haju? Haju? 3/5. Eli sä annat 6/10. Toi oli mun mielestä kaikista pahoin. Onko tää vegan? Tule vielä. No niin, mä voin avata tän ja Ritos Mandarin. Voi vaikuttaa haitallisesti lasten aktiivisuustasoon ja heikentää tarkkaavaisuutta. Häh? Eikö tän idea, että se... Mitä Mihin se on? No, ja Ritos Mandarin. Ota, mä näytän. No. Eli tällaista. Niin. Tätäkin myydään sittarista. Sä et nähnyt, kun mä siis hyppäsin sillä, kun mä laitoin mun housuja paremmin. Nenä. Kumpi maistaa joka?
No. Ihan jees. 3/5 mun haju. Mä annan hajulle 2,5. Mä en hirveästi tykkää mandariinihajusta. Onkos hyvä? Pitää laittaa haju sitten siihen 2/5. Ai se vai se hajun 2/5? Juu. Okay. Sä maistat se haju. Se haisee, se maistuu ja haisee samalta. Se maistuu siltä, mitä se haisee. Hyi. Oikeesti. Maistuu pahemmalta kuin haisee. No anna 2/5. Haju 2/5. Anna hajulle 2,5. Mä annan maulle 2. Toi oli pahin, mitä mä mainitin. Hyi vittu. 2,1/5 mahu. Joo, mä annan 2. Kautta 1,0. Eli yhteensä... Mulla on 2,1 ja 2,5. Eli yhteensä 4,6. Mä annan kautta 10. Joo, meillä on molemmilla 4,6. Ok, eli tää video oli nyt tässä. No, muistaakseni mikä oli parhain meidän mielestä? Se oli joko toi grape tai... Niin se ED. Ja... Eli me... Eli joko me nähdään ensi videossa tai me nähdään kohta.